Fame-urheilija, suomalaisen kouluratsastuksen kuningatar. Miltä tuntuu? No, yhä tavalla mä olen tottunut tähän, koska se, tai puhuttiin siitä jo pari vuotta sitten. Ja sitten koronan takia, niin sit siitä ei tullut mitään. Ja niin yhä tavalla mä olen tottunut siihen, mutta se on tietysti, nyt kun mä olen täällä, niin vaikuttaa siltä, että se on paljon suurempi juttu kuin mitä mä ajattelin. Aivan. Ja se on mitä ihana puku. Mistä tämmöinen on löytynyt? No, tää on ihan meidän pikkukaupungista. Tuli siitä Sussexista jostakin. Horsemista. Se on sama pukutekki, tai se on semmoinen kiinalainen nainen, joka tekee. Ja silloin presidentin linnan juhlissa mulla oli puku myöskin häneltä. Ihan niin kuin valmiiksi tehty. Okei. Okay. Yksi kysymys vielä. Mikä urheilu tapaus tai valmistapaus nousee sinulle mieleen ekaan? Mikä on semmoinen, mikä on jäänyt mieleen? Tietysti Matador oli oma itsensä. Mut toisaalta niin kuin Edinburghin Barcelonan spesiaali oli myös uskomatonta, koska mulla oli ollut se niin lyhyt aika ja se vaan yhtäkkiä se vaan teki kaiken siellä. Kyllä. Teki se siksi, koska sä olit siellä satulassa. Ehkä. Hei, Kiira, onneksi olkoon valtavasti. Kiitos haastattelusta. Kiitos.